Olen Jukka Lehtonen ja toimin tutkijana Helsingin yliopistossa. Työskentelen WeAll-tutkimushankkeessa, joka on Suomi Akatemian strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama hanke, ja siinä aiheena on työelämän tasa-arvokysymykset. Tutkin sukupuolimoninaisuutta mediassa, mutta pääsääntöisesti olen tutkinut sukupuolimoninaisuutta ja sukupuolivähemmistöjä erityisesti koulutuksen ja työelämän näkökulmasta. Sukupuolimoninaisuus ja sukupuolivähemmistöt on mediassa aiempaa useammin esillä, ainakin jos vertailee 10 vuoden tai 20 vuoden takaista tilannetta. Aihe on kuluttajille ja lukijoille tutumpi kuin se oli aikaisemmin. Yleensä kuitenkin media käsittelee sitä erityisteemana. Eli jos sukupuolivähemmistöt puhutaan, niin silloin tavallaan jutun teemana on sukupuolivähemmistöt. Et se ei ole tietyllä tavalla niin kuin arkipäiväistynyt osaksi monenlaisia juttuja. WeAll-tutkimushankkeessa kerättiin aineistoa koulutuksen ja työelämän kysymyksiä käsittelevistä mediajutuista. 2500 juttua koottiin aineistoksi, ja tämän analyysin pohjalta niin sukupuolivähemmistöt näyttäytyy edelleen hyvin marginaaliselta aiheelta ja teemalta. Sen sijaan kaksijakoinen normatiivinen sukupuolinäkemys on vallitseva näissäkin median jutuissa, ja yleensä väittäisin, että mediassa edelleen. Tämä kaksijakoinen sukupuoliajattelu niin usein pohjautuu ajatukseen siitä, että sukupuoli perustuu biologiaan ja ruumiiseen. Että se ruumis selittää sukupuolikokemuksen ja samalla myös juridisen sukupuolen. Että näinhän useimmat meistäkin on saanut sukupuolen, että kun me ollaan synnytty, niin sitten on katsottu, että sitä ruumista ja sen mukaan päätelty, onko kyseessä tyttö vai poika. Mutta tämä sukupuolen moninaisuuden ajattelumalli niin haastaa tätä ajattelua. Ja sukupuolen moninaisuus helposti hahmotetaan myös mediassa sellaiseksi, että kyse on nimenomaan sukupuolivähemmistöistä, mutta kaikki ihmiset mahtuu osaksi sukupuolen moninaisuutta. Kaikilla ihmisillä on sukupuolikokemus tavalla tai toisella, tapa ilmaista sukupuolta ja ruumis, jossa on sukupuolitettyjä piirteitä. Sukupuolivähemmistöt on transihmisiä tai intersukupuolisia henkilöitä, mutta usein mediassa, kun puhutaan sukupuolivähemmistöistä, niin saatetaan tarkoittaa sekä sukupuoli- että seksuaalivähemmistöjä tai vaikka vain seksuaalivähemmistöjä. Ja joskus myös, kun puhutaan seksuaalivähemmistöistä, niin ajatellaan, että siihen sisältyy myös transihmiset. Eli sukupuolivähemmistöt nimenomaan liittyy sukupuoleen, siihen, miten ihminen kokee tai ilmaisee sukupuoltaan tai millaista hänen ruumiinsa sukupuolittuneet piirteet ovat. Eli että näitä ei kannata sekoittaa. Ja aikaisemminhan puhuttiin transseksuaaleista ja interseksuaaleista, että tämä käännösvirhe, voisi sanoa, niin oli tyypillistä 70- ja vielä 80-luvulla ihan arkikielessä, mutta nykyisin se koetaan hankalaksi, koska se liittää sen ajatuksen sinne seksuaalisuuteen, kun kyse on sukupuolesta, eli transsukupuolinen ja intersukupuolinen on pätevämmät termit nykyisin. Nämä termit on haastavia, niitä tulee jatkuvasti lisää ja ne saa uudenlaisia merkityksiä, että siitä ei sinänsä kannata olla hirveän huolissaan, eikä voi varmaan olettaa, että koskaan kenelläkään olisi niin kuin se kaikki tieto oikeista termeistä hallussa, mutta että voi kuitenkin pyrkiä käyttämään sellaisia, mitkä tässä ajassa toimii paremmin kuin jotkut toiset. Ja koko sukupuolisana itsessään jo lähtökohtaisesti on vähän haastava, jos ajatellaan, että kaksi puolikasta, nainen ja mies, kohtaavat toisensa ja jatkavat sitten sitä sukua tai lajia, niin siinä on jo lähtökohta vähän haaste, jossa mikä tekee vähän hankalaksi sen, että sitten sillä sukupuolisanalla myös sitä moninaisuutta kuvataan, että siinä on jo vähän sisäinen ristiriita itsessään. Sitten muutamia vinkkejä siihen, että miten sukupuolen moninaisuutta voisi ottaa mediassa huomioon. Ensinnäkin yleisvinkki, jos haastattelee transihmisiä tai intersukupuolisia henkilöitä, niin kannattaa kysyä, miten he haluavat tulla sukupuoleltaan esitellyiksi tai kuvatuiksi jutussa. Ja toisaalta, jos haastattelee muita ihmisiä,
niin kannattaa kysyä samaa asiaa, eli että miten he haluavat tulla sukupuoleltaan esitellyiksi tai kuvatuiksi. Kannattaa myös pohtia sitä, että missä yhteydessä on mielekästä korostaa ihmisen sukupuolta ja missä ei. Ja mitä sukupuolta korostaa, mitä aspektia siitä sukupuolesta korostaa. Mun mielestä hyvä esimerkki on tämä, miten huippu-urheilija Caster Semenya on käsitelty nyt viime viikkoina tai kuukausina mediassa. Ja tässähän kyse on intersukupuolista henkilöstä, joka on myös nainen, lesbo, sukupuolen ilmaisultaan maskuliininen, musta, eteläafrikkalainen urheilija. Että hän omaa monia piirteitä, joista osa tulee näkyvämmäksi kuin toiset siellä median keskusteluissa ja jutuissa. Ja voi pohtia sitä, että onko loppujen lopuksi hänen kohdallaan sen erityishuomio, liittyykö se nimenomaan siihen intersukupuolisuuteen, vai voisiko siihen kenties vaikuttaa se, että Caster Semenya ei ole pyrkinyt tällaiseen heterofeminiiniseen ilmiasuun. Tai voisiko siihen vaikuttaa myös se, että hän on musta ja Afrikasta. Et länsimaisiin valkoihoisiin miesurheilijoihin, joilla on jotain ruumiin erityispiirteitä, jotka asettaa heidät jostain näkökulmasta eriarvoiseen asemaan muiden miesurheilijoiden kanssa, niin ei ole kiinnitetty huomiota. Eli nämä risteävät erot on aika tärkeitä myös sitten ottaa huomioon. Sitten mediassa usein viitataan tilastoihin, rekisteriaineistoihin ja tutkimuksiin, jossa lähtökohtana on tällainen kaksijakoinen sukupuoliajattelu. Ja osittainhan se tulee siitä, että Suomessakin nämä tilastot ja rekisteriaineistot pohjautuu tyypillisesti juridiseen sukupuoleen, ja niitä vaihtoehtoja on vain kaksi tällä hetkellä Suomessa. Mutta että tämänkin voisi tuoda esiin, että tämä tutkimus pohjautuu tähän kaksijakoiseen ajattelumalliin. Se lisäisi lukijoille tietoa siitä, että kysymys ei ole esimerkiksi siitä, että miten nämä vastaajat on kokenut sukupuolensa tai miten he ilmaisevat sukupuoltaan, vaan mikä heidän juridinen sukupuolensa on. Toisaalta sitten taas on yleistynyt tutkimuksissa, että kysytään siitä sukupuolikokemuksesta, esimerkiksi vaihtoehdolla nainen, mies, muu. Tässä on huomannut, että joskus virheellisesti raportoidaan nämä muu vastaajat samaksi kuin muun sukupuoliset. Tai ajatellaan, että muu vastaajat on automaattisesti sukupuolivähemmistöjä, tai että sukupuolivähemmistöt kaikki vastaisivat tähän muu kohtaan. Mikään näistä ei pidä paikkaansa, vaan muu vastaajat ovat sellaisia, jotka eivät syystä tai toisesta koe sitä nainen- tai miesvaihtoehtoa itselleen sopivaksi, mutta sukupuolivähemmistöistä taas monet kokee itselleen nais- ja miesvaihtoehdon sopivaksi, että näitä ei voi niin kuin kauhean yksinkertaisesti rinnastaa keskenään. Pääsääntö on se, että älä päättele ihmisen ruumiinpiirteistä, juridisesta sukupuolesta tai sukupuolen ilmaisusta ihmisen sukupuolta, eli sitä, miten hän kokee sukupuolensa. Toisaalta minkään muunkaan perusteella ei voi toista päätellä. Eli että jos ihmisen juridinen sukupuoli on nainen, ei voi päätellä sitä, että hänen ruumiinsa vastaisi meidän normatiivisia odotuksia naiseudesta tai että hän ilmaisisi sukupuoltaan feminiinisesti tai että hän kokisi olevansa nainen. Kannattaa hyödyntää järjestöjen, viranomaisten ja aktivistien osaamista juttuja tehdessä, ja netistä löytyy lisätietoa näistä termeistä ja ylipäänsä sukupuolen moninaisuudesta aiheena. Kiitos.